Kiitos, hyvä. Hyvä. Joo. Antoni ottaa videota nyt Karissalta siitä, kun siellä on se puku päällä. Joo. What do you want to say Joo, to me Grandma? oltiin se sille ostettu. Hi, Grandma. Me vaan laitettiin niiden nimi Grandpa? siihen. Hi, Grandpa. Ei. Miss you. Se oli vaan joku I miss you. tommonen armeijas juttu tommonen. Missä on helikopteri ja me oltiin ostettu se Koskosta. Ja se tykkää. Ai. Joo, mä söin vähän puroja. Ei, kyllä tässä Ah, pärjää. she Joo, mä touched söin it. niin paljon eilen illalla siellä rakolla. Joo, kyllä. Joo, mä söin hummerikeittoa ja mä söin hummeripyrstöä. Say bye bye. Say bye bye. Joo. Bye bye.